Estonia, Silja Europa, are you calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä